Joo, hyvät kuulijat, mä olen Jouni Tuomisto Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta, eli ihan tuosta naapurista. On tosi mukava olla täällä puhumassa avoimesta tieteestä ja tutkijan roolista. Tämä on asia, joka on mua mietityttänyt itse asiassa jo iät ja ajat, ja oikeastaan niin kuin voisi sanoa, että 10 vuotta mä oon niin kuin vakavasti yrittänyt tehdä omaa tutkimustani nimenomaan siitä asiasta, että miten tutkijoiden tai tutkimustiedon vaikuttavuutta voidaan parantaa. Et mun omat juuret on kyllä ympäristöterveydessä ja siinä, että miten dioksiini vaikuttaa rotan maksassa ja miten nykyiset pienhiukkasmäärät vaikuttaa ihmisten terveyteen, mutta että yhä enemmän on tuntunut, että se tietoa on niin paljon, että nyt pullonkaula on pikemminkin se, että miten sitä käytetään yhteiskunnassa tai ollaan käyttämättä. Ehkä voisi sanoa, että oikeastaan nyt viimeisen viikon aikana mä jouduin miettimään tätä asiaa vielä kokonaan uusiksi. Tässä on PolitiFact-nimiseltä nettisivulta kaksi tilastoa, jossa on katsottu, että kuinka totta puhuu Donald Trump ja kuinka totta puhuu Hillary Clinton. Tässä nämä totta on ylhäällä ja emävale on tuolla alhaalla, ja siitä voi jo näkemättä numeroita, niin voi huomata, että totuuden puhuminen ei ole se, jolla maailmassa pärjää nykypäivänä. Eli meillä on itse asiassa aika iso ongelma käsissämme, kun tilanne on tämmöinen. Ja tämä asettaa nimenomaan tutkijoille ja tiedeyhteisölle ison haasteen, että miten meidän pitäisi toimia, jotta se tieto oikeasti vaikuttaa sitten yhteiskunnassa. Miten se tieto sidotaan päätöksentekoon. Ja mulla on myöskin toinen esimerkki, joka tulee mun omalta alueelta, eli tästä ympäristöterveydestä. Tämä vissiin on aika monille tuttu, kun näkyy ilmeistä, että ei ole ensimmäistä kertaa, kun kuulette räjähtävistä lepakoista. Tämä oli perussuomalaisten tämmöinen mediakampanja tuulivoimaa vastaan. Siis vakavasti ottaen se kysehän oli terveydestä ja siitä, että huolestuttiin tuulivoimaloiden infraäänistä ja niiden terveysvaikutuksista. Ja tämä lepakkojuttu oli sitten nokkela tapa varmistaa, että se on kaikissa otsikoissa sitten tämä juttu. Mutta tämä ei ollut yhtä menestyksekäs kuin tämä Trumpin kampanja, koska aika äkkiä Suomen media sitten tarttu tähän ja väänsi rautalangasta sen, että mistä oikeastaan on kyse ja räjähtääkö lepakot ja kuinka paljon tai kuinka vähän on näyttöä siitä, että nämä infraäänet todellakin olisi ihmisille hyvin vaarallisia. Eli tämmöisiä juttuja sitten löytyi Hesarista. Suomessa on myös tutkittu sitä, että miten tutkimustietoa käytetään. Tässä on lyhyt tiivistelmä siitä, että miten kansanedustajien on todettu käyttävän tietoa. Ja siellä korostuu muutamia sellaisia asioita, jotka ei ehkä ole yllätyksiä, mutta ne on aika tärkeä huomata. Että siis, itse asiassa tämä ajatus on kyllä tullut moneen kertaan jo tänään täällä esille, eli pitää olla hyvin napakka, tiivis, käytännöllinen, suosituksia tarjoava suomenkielinen ohje, joka toimitetaan suoraan kansanedustajan pöydälle tai sähköpostiin. Ja varsinkin, jos se tukee edellä, siis aikaisemmin muodostettua käsitystä asioista, niin sitten se uppoo paljon paremmin. Eli jos halutaan, että tutkimustieto vaikuttaa, niin ihan tämmöisillä tiedeviestinnällisillä keinoilla kyllä voidaan parantaa aika paljonkin siitä, missä nykyään ollaan. Sitten on, tämä ei ole varsinaisesti tutkimus, vaan tämä on eduskunnan kirjaston pitkäaikaisen työntekijän kuvaus siitä, että miten tietoa eduskunnan päätösvalmistelussa käytetään. Ja hän tunnistaa kaksi vaihetta, jossa tutkimustieto vaikuttaa parhaiten, eli tuosta listasta 1 ja 3. Silloin kun ei vielä olla tekemässä sille asialle mitään, niin tutkimuksella on hyvä mahdollisuus nostaa uusia asioita, uusia näkemyksiä keskusteluun ja saada sitä kautta sitten myöskin niin kuin päätöksenteossa toimenpiteitä liikkeelle, että ryhdytään valmistelemaan. Mutta heti kun asia politisoituu ja puolueet, etujärjestöt ja eri tahot ottaa kantaa asioihin, niin sen jälkeen
alkaa olla paljon vaikeampaa vaikuttaa siihen, että mitä mieltä siitä ollaan. Eduskunnan valiokunnille kuitenkin tulee tässä niin kuin myönteisiä arvioita siitä, että valiokuntakäsittely yleensä menee aika syvälle yksityiskohtiin ja siellä oikeasti yritetään selvittää, miten ne asiat on ja miten lainsäädännöllä sitten voidaan edesauttaa niitä tavoitteita, mikä siinä prosessissa nyt sitten milloinkin on se lainsäädännön tai lakivalmistelun tavoite. Mutta sitten taas kun mennään sitten äänestyksiin ja varsinkin kun päätökset on tehty, niin tutkimustietoa käytetään ainoastaan haukkumiseen tai puolusteluun riippuen siitä, että mikä oma rooli sattuu olemaan. No, tämähän nykytilanne ei tietenkään ole ihana ja mä oon yrittänyt nostaa joitakin asioita, jotka mun nähdäkseni on semmosia, joihin pitäisi pyrkiä. Ja näistä ei ole aikaa käydä kaikkia läpi, mutta olisin niin kuin varsinkin ton lihavoidun neloskohdan tuosta nostanut esille, koska se on mun mielestä olennainen asia. Eli siis se, että tutkimushan on parhaimmillaan silloin, kun se todistaa asioita vääräksi. Ja sitten taas kahden hyvän tai että on erinomainen ja hyvä vaihtoehto tässä nyt poliitikoilla niin kuin päätettävänä, niin usein kyllä täytyy sanoa niin, että ei se tutkimustiedon lisääminen riitä kertomaan, että kumpi niistä nyt on se hyvä ja kumpi on erinomainen tutkimus. Voi vaan sanoa, että se kolmas on kyllä ihan järkyttävän huono, että sitä ei ainakaan kannata ottaa. Ja niinpä tämä pitäisi ymmärtää, että juuri tähän pitääkin pyrkiä nimenomaan sen erityisen huonojen vaihtoehtojen tunnistamiseen ja perustelemiseen, että miksi johonkin tiettyyn suuntaan ei kannata yhteiskunnassa mennä. Olisiko täällä nyt joku muu, joka kannattaisi nostaa esille? Avoimuushan tässä tietysti korostuu, tämä tiedon saatavuus ja muut, mutta niistä nyt on sanottu aika paljon. Noin viimeiset kohdat tuolla sitten korostaa sitä, että tämähän on niin kuin molemminpuolinen ongelma, eli siis tutkimuspuolella pitää olla painetta ja yllykettä jakaa sitä tietoa, mutta myöskin päätöksentekopuolella pitää olla tarve ja kysyntä ja niin kuin yllyke etsiä sitä tietoa. Ja sanoisin, että molemmissa on ongelmaa tällä hetkellä. Ehkä vielä enemmän siellä päätöksenteon kysynnän puolella on se, niin kuin se vielä isompi ongelma, että tutkijat on kuitenkin, tai että tutkimustietoa kuitenkin on tarjolla niille, jotka sitä on kiinnostuneita etsimään. Tämä yhtäköyttä-hanke on tämmöinen VNTS-hanke, jota mä koordinoin vielä muutaman viikon ajan. Ja tässä nimenomaan meille esitetty kysymys oli tämä, miten tieto sidotaan päätöksentekoon. Ja tämä on ollut erittäin mielenkiintoinen matka, tämä reilun vuoden matka näiden kumppanien Open Knowledge Finlandin Oxford Researchin kanssa. Nyt seuraavaksi mä aion sitten esitellä joitakin semmoisia päätelmiä, joita meillä tuolta hankkeesta on saatu, ja suosituksia, ja pohtia sitten sitä, että mitä tämä tarkoittaa. Tuossa on muutamia asioita, mitä me tehtiin, eli me luettiin kirjallisuutta, haastateltiin suomalaisia asiantuntijoita, tutkijoita, virkamiehiä, ja kokeiltiin sitten käytännössä esimerkiksi virkamiesten kanssa testattiin Hackpadia ja tämmöistä yhteiskirjoittamista, joka oli aika uusi ja outo ajatus, mutta sai suht hyvän vastaanoton kuitenkin. Tässä on meidän keskeiset päätelmät tiivistettynä tämmöiseen kaavioon, jossa ehkä mä aloitan ihan pohjalta, eli siellä on data ja havainnot on kaiken perusta, ja sen päälle sitten rakennetaan sitten se, mitä ollaankin rakentamassa. Eli niin kun lähtee oikeastaan siitä, mistä tutkimus muutenkin, että havaintojen pohjalle rakennetaan asiat. No, se, mitä tässä tavoitellaan, on tullut ihan ylimmäisen, eli jaettu ymmärrys. Tässä on muutama termi, jota mä kohta avaan tarkemmin, ja tuo jaettu ymmärrys on yksi niistä. Mutta että kuitenkin se on niin kun se ymmärtämisen tapa, johon tässä pyritään. Ja ne keskeiset keinot, me itse asiassa
tunnistettiin, tässä on useita periaatteita, joita tietotyössä pitäisi noudattaa, jotta saadaan haluttu lopputulos. Ja niistä noi pylväät tuossa 7 kappaletta niin on sinänsä kyllä tärkeitä, mutta ylitse muiden siinä meidän työn aikana tuntuu, että nousee 3, jotka on avoimuus, kohteellisuus ja kritiikki. Ja näiden periaatteiden noudattaminen on oikeastaan se meidän keskeinen suositus, miten toisaalta tutkimuksessa ja toisaalta sitten taas päätöksenteon puolella pitäisi toimia, jotta se tutkimustieto pääsee vaikuttamaan. Ja jos näitä periaatteita noudatetaan, saadaan aikaan tietokiteitä. Eli mitä ihmettä nämä nyt sitten on? Jaettu ymmärrys on siis semmoinen tilanne, jossa eri osapuolet ymmärtää, että mitä asioita tässä nyt on pöydällä, kun me keskustellaan jostain tietystä aiheesta, mitä arvoja siihen liittyy, mitä tutkimustietoa, mitä näkemyksiä, ja erityisesti ymmärretään, että mistä asioista ollaan yksimielisiä ja mistä ollaan erimielisiä ja minkä takia. Eli pystytään niin kuin kertomaan, että mitä mieltä joku toinen ryhmä tai taho on siitä asiasta. Ei riitä, että osaa kertoa oman mielipiteensä, vaan pitää ymmärtää sen toisen mielipide. Ja kirjallinen sen takia, että yhteiskunnassa on niin monta toimijaa, että ei ole kuviteltavissa, että kaikille annetaan puheenvuoro, koska meitä on liian paljon, se pitää kirjoittaa ylös, jotta se on kaikkien luettavissa. Eli tämä on se tavoite, että se tutkimustieto ja ne arvot ja ne yhteiskunnalliset tavoitteet ja muut saadaan kuvattua niin tarkasti, että siitä näkyy nämä eri toimijoiden, eri ryhmien näkemykset. No kohteellisuus, siis avoimuus, kohteellisuus ja kritiikki on nämä 3 periaatetta. Mä uskon, että avoimuus ja kritiikki on sinänsä aika tuttu ja niistä ei tarvitse sanoa paljon enempää. Mutta kohteellisuus on kummallinen sana. Me ollaan se itse keksitty, kun ei ole löydetty valmista sanaa tälle asialle. Ajatus on se, että vähän niin kuin Wikipediassa, että meillä on yksi paikka, jossa kuvataan se tiettyyn aiheeseen liittyvä tieto. Ja sitten kun se tieto paranee, niin sitten myöskin siinä samassa paikassa se tieto paranee. Eli tämä on niin kuin päinvastainen ajatus kuin mikä on tieteellisillä artikkeleilla. Joka ajatus on se, että tehdään työ, saadaan siitä, kirjoitetaan se artikkeli ja sitten se ikuisiksi ajoiksi arkistoidaan niin, että se ei koskaan muutu, vaan aina voidaan, 1000 vuoden päästä voidaan palata siihen, että mitä sanottiin vuonna 1953 siinä artikkelissa, jossa oli tutkittu tätä asiaa. Kohteellisuuden idea on se, että se paikka on aina se uusimman tulkinnan, parhaan tiedon paikka sille tietylle asialle. Ja tietokide on siis tämmöinen käytännön, siis se on käytännössä nettisivu, jossa toteutetaan tätä kohteellisuuden ideaa. Eli se on paikka, jossa käydään kriittistä keskustelua ja tehdään synteesi siitä, että mitä me tiedetään tästä tietystä tutkimuskysymyksestä tällä hetkellä. Ja millä perusteella se vastaus siihen kysymykseen on se, mikä se sitten sillä hetkellä on. Ja ajatus on siis se, että nämä tietokiteet on olennainen työkalu, jotta me saadaan tämä jaettu ymmärrys tuotettu. Eli tämä oli niin kuin hyvin tiivistetyssä muodossa se meidän yhtäköyttä hankkeen suositus, tai hanke ei ole vielä päättynyt, tämä ehkä elää seuraavan kuukauden aikana vielä, mutta tällä hetkellä tämä meidän suositusluonnos on tämmöinen. Mä näytän muutaman muun tämmöisen pohdinnan samasta aihepiiristä vaan todistellakseni, että me ei olla niin kuin yksin ja ainoita ja kukaan ei ole näitä ennen ajatellut. Tätä pohdintaa siitä, että miten tutkimustietoa pitäisi käyttää, niin sitä on kyllä maailmalla. Tässä on yksi esimerkki, von Winterfeld niin kuin on pohtinut sitä, että miten tämä tieteellinen tieto vaikuttaa päätöksiin. Siinä olennaisena osana on tämä päätösanalyysi, eli tämä blokki tässä keskellä, jonka pitäisi tarkastella paitsi faktoja ja tämmöisiä niin kuin tieteellisesti tutkittavia asioita, niin myöskin näitä arvoja, päämääriä, kompromisseja, joita usein ajatellaan, että se on niin kuin ei-tiedettä. Mutta tässä katsannossa se on tieteellinen tieto pystyy tuottamaan lisäarvoa niin kuin kumpaankin tarkasteluun, niin se yhdessä on päätösanalyysi, joka sitten neuvoo, antaa suosituksia sinne päätökseen.
toisesta artikkelista löysin muutaman asian. Heillä oli vähän erilainen kaavio, mutta samanlaisia ideoita. Ja se, mitä he nosti esille, oli tämmöiset asiat, niin kuin fasilitaatio, eli tämmöisen tietotyön avustaminen, mallinnus, osallistuminen, ryhmäkeskustelut, pohdinnat. Ajatus siitä, että tarvitaan fasilitaattoreita, jotka auttaa muita tekemään tämmöistä tietotyötä, analyytikkoja, jotka sitten murskaa numeroita ja kuvaa asioita täsmällisesti ja kvantitatiivisesti. Mutta kummassakin näissä artikkelissa oli hyvin samanlaisia perusideoita kuin tässä meidän yhteköyttä hankkeessa. Toinen klassikko esimerkki, joka mulle oli hyvin silmiä avaava, James Surowiecin Joukkojen viisaus-niminen kirja. Hän tunnisti muutamia kriittisiä asioita, jotka, jos ne on voimassa, niin silloin hän väitti, että iso joukko ihmisiä pärjää aina ketä tahansa asiantuntijaa vastaan, silloin kun puhutaan tämmöisistä hankalista, vaikeasti mitattavista asioista. Niin se, että on iso joukko ihmisiä, jotka ottaa erinäköisiä tai eri näkökulmista katsoo sitä, riippumattomasti arvioi asioita, ja sitten nämä näkemykset, kun yhdistetään, niin se on usein parempi kuin yhden yksittäisen asiantuntijan näkemys. No, palataan tähän meidän pylväikköön. Siellä on muutamia muita periaatteita, joita mun mielestä kannattaa nyt mainita. Kaikkea mä en ehdi käydä läpi, kun aikaa on näin vähän. Mutta täällä on tavoitteellisuus, eli se, että päättäjän tavoitteet kerrotaan niin kuin avoimesti. Ja se ajatuksena on siis se, että jos tiedetään, mitä tavoitellaan, niin sen jälkeen on mahdollista sitten arvioida, että millä keinoilla sinne on mahdollista tai mahdotonta päästä. Eli vanha klassikkotarina Liisa Ihmemaassahan tapasi Kaalimadon, jolta se kysyi neuvoa, että minne pitäisi mennä, ja kun ei Liisa tiennyt, minne hän on menossa, niin sitten Kaalimato sanoi, että no, mene minne tahansa sitten, ei sillä ole mitään väliä, jos ei kertaa mitään tavoitetta. Ja nykypäivänä ehkä sitten löytyy myöskin tämmöisiä huolestuttavia esimerkkejä mun mielestä, että on niin kuin se, joka pääsee valtaan, niin on taktisesti viisasta olla kertomatta, mitä tavoitellaan, koska se on vallankäytön muoto. Eli on helpompaa hallita kansaa, kun kansa ei tiedä, mitä tuleman pitää. Ja tämmöisiä esimerkkejä kyllä, kun maailmanpolitiikkaa seuraa, niin niitä tulee vastaan. No joo, ei siitä sen enempää. Mutta syysuhteet ja uusiokäyttö, mä näytän niistä esimerkin kohta. Yhteenvetämisen taito on idea siitä, että tarvitaan uudenlaisia taitoja, tai ei nyt ehkä uudenlaisiakaan, mutta siis semmoisia, mitä tutkija usein ei ole ajatellut, että hän itse tarvitsee tutkimustyössään. Eli tämmöisiä, miten keskustelun kautta tehdään synteesiä ja miten kuvataan asioita tämmöisissä nettitietojärjestelmissä ja muissa. On monenlaisia juttuja, joita on syytä osata, että se jaettu ymmärrys saadaan aikaan. Mutta esimerkki syysuhteista ja uusiokäytöstä. Tämä kuva on yksi yksityiskohta semmoisesta Helsingin energia-arvioinnista, joka me tehtiin viime vuonna. Helsingissähän tehtiin isoja energiapäätöksiä siitä, että lakkautetaanko isoja hiilivoimaloita ja rakennetaanko uusia biovoimaloita ja muita. Me tehtiin siihen liittyvä terveys- ja ilmastovaikutusten arviointi. Ja tässä kuvassa on nyt sitten niitä muuttujia, tai oikeastaan ne oli tietokiteitä, millä me mallinnettiin sitten sitä tilannetta, mikä on energian tarve ja mikä on energiantuotannon kapasiteetti ja tämmöisiä asioita. Eli jokainen näistä pallon näköisistä osista tässä syy-seuraus-verkostossa oli erillisiä nettisivuja, jossa oli ne kaikki yksityiskohdat, esimerkiksi tuolla lämmön, joka huonosti näkyy. Lämmön ominaiskulutus on tuolla oikeassa yläreunassa, ja siellä sillä sivulla, jossa tämä tietokide oli, niin siellä oli tilastotietoa siitä, että minkälaista montako wattia per neliömetri per vuosi kuluttaa joku tyypillinen helsinkiläinen kerrostaloasunto, joka on rakennettu vuonna 1920. Ja tämän niin kuin
tutkimustiedon avulla me sitten rakennettiin tämä kokonaisuus, kun näitä tietokiteissä olevia tietoja yhdistettiin vaikutusarviointimallin kautta toisiinsa. Eli ymmärtämällä näiden asioiden välisiä vuorovaikutuksia ja syy-seuraussuhteita me voidaan ennustaa sitä, että jos rakennetaan tämmöinen voimala tai jos puretaan tuommoinen voimala, niin minkälaisia vaikutuksia sillä on. Uusiokäyttöön tämä liittyy sikäli, että nämä kaikki tiedot löytyy edelleen netistä. Meillä on sen Opasnet-niminen verkkotyötila. Jos kiinnostaa se, että mikä se Helsingin rakennusten ominaisenergian kulutus on, niin sieltä ne löytyy ne tiedot. Voitte tehdä oman arviointinne sitten vaikka Tampereelle tai mihin nyt sitten, jos siellä on jotain vastaavaa meneillään, niin sitten se tieto on sieltä käytettävissä. No sitten on täällä vielä muita periaatteita. Seuranta ja ohjaus, eli tarvitaan ohjeistusta, neuvoja siihen, että mistä me tiedämme, että meidän tietotyö on menossa oikeaan suuntaan. Siihen on olemassa mittareita, joita me ehdotetaan tässä systeemissä, mutta mulla ei ole siihen enemmän aikaa. Ja ryhmäytyminen ja arvostus on täällä sen takia, että me ollaan tunnistettu erittäin tärkeiksi se, että pitää olla kannustimia, syitä, miksi tutkijat osallistuisivat tämmöiseen tietotyöhön, miksi pitäisi lähteä mukaan johonkin poliittisiin keskusteluihin tai prosesseihin. Ja nämä ryhmään kuuluminen ja arvostuksen antaminen on ne kaksi asiaa, jotka ihmisiä yleensä saa tekemään juttuja. No, tämä on vähän, yritän olla havainnollinen, en ole ihan varma onnistuuko se tällä kuvalla, mutta tässä on vasemmalla se, miten mä näen päätöksenteon nykyään, ja tämä on se, miten se mun mielestä pitäisi olla tässä oikealla. Eli siellä tutkimus ja rationaalinen pohdinta nykyään on yksi osa sitä koko pohdintaa, kun tehdään päätöksiä esimerkiksi eduskunnassa. Ja siellä on kaikenlaisia muitakin asioita, niin kuin arvot ja etiikka, tärkeä juttu. Sitten on puoluekuri ja taktikointi ja tämmöiset tärkeitä taitoja poliitikolle, että saadaan asioita eteenpäin. Keskustelu, neuvottelu, kompromissi, ilman muuta selvää, kun on monipuoluejärjestelmä, niin pitää pystyä neuvottelemaan ja löytämään joku järkevä lopputulos. Ja sitten pitää ymmärtää, että miten eri tahot yrittää vaikuttaa ja pitää osata lobata ja pitää osata vastaan tietoa ja ymmärtää kriittisesti arvioida ja niin edelleen. Kaikki tärkeitä taitoja. Mutta kaikkein tärkein näistä on mun nähdäkseni tämä tutkimus ja rationaalinen pohdinta ja se, että se koko päätöksenteko asetettaisiin systemaattisen, järkiperäisen tarkastelun alle olisi nykyään erittäin tärkeää ja tuntuu, että semmoisesta on kova puute. Ja näitä periaatteita, mitä tuossa yhtäkäyttöhankkeessa on vedetty yhteen, niin ne yrittää tarjota työkaluja sille, että miten tämä sitten käytännössä olisi tehtävissä. No, tämä ei tapahdu itsestään tietenkään. Tässä on joitakin asioita, joita mun mielestä pitäisi miettiä, että miten, minkä pitäisi muuttua, että tämä toivottu muutos tapahtuisi. Ja tämä ensimmäinen nyt tuli tuossa äskeisessä kalvossa jo, eli siis päätöstilanteet nähdään tieteellisen tarkastelun kohteina, eikä vaan erillisenä prosessina, johon yritetään sopivasti ajoitettuna tarjota joku raportti ja toivotaan, että sitten ehkä joku kansanedustaja lukee sen. Semmoinen opetus, mikä nimenomaan tämän hankkeen aikana ja ehkä viimeisen viikon aikana on mulle kirkastunut, on tämä toinen kohta. Eli se, että tutkimustiedon erottaminen muusta tiedosta tai muusta keskustelusta on vaarallista. Ehkä sanon ensin, mitä mä olin itse sanomassa. Siis jos yritetään kovasti erottaa se, että tämä on nyt oikeaa tutkittua tietoa ja sitten se, mitä te puhutte siellä, niin se on ei-tietoa ja tehdään tämmöinen selkeä erottelu ja jaottelu, niin siinähän käy sitten niin, että lopulta äänestetään. Ja tutkijat ei ikinä voita äänestystä, jos koko kansa on niin kuin äänestämässä. Me ollaan niin pieni vähemmistö, että ei ole mitään mahdollisuuksia voittaa tämmöistä äänestystä. Sen sijaan on,
on päästävä siihen jaetun ymmärryksen tilaan niin, että kaikki ne muutkin näkemykset on huomioitu ja mietitty ja vakavasti katsottu, että nyt kaikki ihmiset on koko ajan väärässä, vaikka aika monet on usein väärässä, niin joskus joku on oikeassa ja se, että me vakavasti yritetään löytää ne näkemykset, jotka on oikeassa, vaikka ne on ei-tutkijoita, jotka meni sen sanomaan, niin tämä on tärkeää. Ja se, että me tavallaan päästään eroon tästä vaiennetusta kansasta ja me saadaan aikaa semmoinen kansa, jota on kuultu, niin itse jos olette ollut tilanteessa, jossa teitä kuunnellaan tai ei kuunnella, niin huomaatte, että se on todella tärkeää ja se tekee ison eron siihen, että mitä sitten mä seuraavaksi teen, jos mua ei kuunnella tai kuunnella. Joo. No, näistä monesta pointista mä ehkä nostan vielä tuon viimeisen. Tämä Wikipedia-ajatus, mainitsin sen jo aikaisemmin, eli on niin kuin tämä tietokidehän on tämmöinen Wikipedia-mainen idea, eli kuka vaan voi tulla sinne kirjoittamaan, jos tietää jotain, ja sitten jos et sä tiennyt mitään, niin se kyllä äkkiä deletoidaan sieltä pois, koska pitää perustua luotettaviin lähteisiin ja muihin. Mutta miksei Wikipedia nyt ratkaise tätä päätöksenteon ongelmaa kuitenkaan? Syy on tässä. Vaikka se on nopea ja tehokas tapa kerätä tietoa ja kuvata, ja ihmiset tietää, että sieltä se tieto löytyy, ja siellä on hyvät kriteerit sille, että milloin me uskotaan, että se tieto pitää paikkansa, eli me jätetään se sinne ihmisten nähtäviksi. Kaikki tämä on tärkeää, mutta siellä on kaksi sääntöä, jotka estää Wikipedian käytön päätöksenteosta. Toinen on se, että uuden tiedon tuottaminen on kielletty. Ei sinne originaalidataa voi laittaa, eikä mitään analyysejä originaalidatasta. Jos ei se löydy oppikirjasta, niin on todennäköistä, että se poistetaan Wikipediasta. Ja toinen on se, että mielipiteitä ei saa esitellä, vaan aina pitää olla neutral point of view, eli niin kuin tämmöinen neutraali katsotokanta. Ja jos tämä kielletään, niin ei se oikein se poliittinen keskustelu ole siellä mahdollista. Eli pitää olla joku eri paikka, jossa tämmöistä keskustelua voidaan käydä. Eli nykytilanne on tämmöinen. Sekä tutkimustiedon kaipuu että tutkimustiedon hyljeksintä on molemmat voimistumassa. Tyhmyyden levittämismekanismit on nykyään tehokkaampia kuin viisauden levittämismekanismit. Ja meidän tehtävä on tämä jotenkin ratkaista. Yksi tärkeä asia, mikä voi edesauttaa tätä, on nämä fasilitaattorit, eli ihmiset, jotka ei välttämättä alan asiantuntijoita, mutta jotka osaa vetää yhteen, osaa käydä keskusteluja, osaa auttaa tämän tiedon keräämisessä. Ja viimeinen kalvo, mitä tutkijan pitäisi tehdä juuri nyt? Ehkä tähän tutkijan paikalle voi pistää kaikki tietotyöläiset, että kirjastoissa ja myöskin ajatellaan virkamiehiä tai ministeriöitä tai muita, niin tietotyötähän nekin ihmiset tekee, mutta multa kysyttiin tutkijan näkemystä, niin sen takia mä pistin tähän tutkijan. Tämä on mun näkemys, tämä ei nyt enää mikään virallinen yhtäkäyttä suositus, vaan mun henkilökohtainen näkemys, että kaikkien on omaksuttava uusi rooli. Pohditusta, niin kuin kriittisesti tarkastetusta tiedosta on kova pula, tai siis sitä tietoahan on olemassa, mutta se ei nouse pinnalle silloin, kun tämmöisestä yhteiskunnallisten keskustelu kuohuu kiivaimmillaan. Yhteiskunnalliset kysymykset pitäisi saada analyysin kohteeksi, niin kuin mä sanoin tuolla aikaisemmin. Me tarvitaan joku uudenlainen keskustelu- ja tiedonkeruufoorumi, jossa pätee tieteen säännöt. Eli niin kuin kriittinen tarkastelu ja vakava pohdinta ja pyrkimys totuuteen. Ja tämmöistä ei tällä hetkellä ole, tai ainakaan vaikka olisi palasia olemassa siellä täällä, niin me tarvitaan joku, jossa on enemmän voimaa ja potkua kuin missään nykyisin olemassa olevassa systeemissä. Ongelma on globaali, ratkaisujen pitää olla myöskin globaaleja. Eli meidän pitää lähteä sillä ajatuksella liikkeelle, että me ratkaistaan paitsi Suomen päätöksenteon ongelmat, niin myöskin maailman päätöksenteon ongelmat sitten saman tien. Jos se on tarpeeksi hyvä se ratkaisu, niin miksei.
Tässä puhuttiin ehkä puoli tuntia sitten näistä kannustimista ja meritoitumisjärjestelmistä ja muista. Ei voida odottaa, että ne muuttuu. Siis tämä on nyt tämän viimeisen viikon aikana kypsynyt päätelmä. Se on niin kuin, jos odotetaan tätä, niin forget it, että sitten niin kuin, sit on tapahtunut jotain kauheita. Eli meidän pitää lähteä liikkeelle siitä, että ei tule kukaan kiittelemään meitä ja sanomaan, että hienoa työtä, tässä on palkankorotus. Tätä on vaan pakko tehdä riippumatta siitä, että kuinka paljon siinä haukutaan, koska tämä on tärkeää. Ja mulla oli itselleni kuukausi sitten kehityskeskustelu ja siellä me sanottiin, että joo, että tämmöisiä suunnitelmia, että viime vuonna jäi vähän tekemättä ja ensi vuonna ehkä tehdään sitten samoja lisää ja tälleen jatketaan, mutta nyt mä ajattelin, että ehkä mä pidän uuden kehityskeskustelun ja sanon, että mä rupean kulkemaan ympäri maailmaa ja sanon, että nyt tässä on vielä 60 päivää ennen kuin Trump tulee valtaan ja meidän pitää saada joku viisauden jakamisjärjestelmä pystyyn äkkiä. Et sä sanoit, että 2017 niin ei nyt ehkä tapahdu vielä niin kuin kauheasti asioita, mutta kyllä pitäisi tapahtua ensi vuonna kauheasti. Muuten tämä niin kuin kriittiseen pohdintaan perustuva päätöksenteko on kyllä vars. Ja kansalaisia on kuultava. Että se huoli on kuultava, koska muuten me joudutaan eri leiriin ja sitten se on vaan niin kuin valtataistelua siitä, että ketä on enemmän ja ketkä on vahvempi. Yhteistyö on tämä mun viimeinen sana tähän. Kiitos. Kiitoksia. Erinomainen puheenvuoro. Nyt on pakko kommentoida heti, että itse asiassa olen samasta huolestunut. Ajatelkaa, jos Yhdysvalloissa ja Euroopassa demokraattinen päätöksenteko romahtaa. Katsokaa tämän hetken maailman kartat, missä nähdään, missä demokratia toimii ja ei. Eli olen ihan samaa mieltä, että tässä on kiire. Mutta sitten puheenjohtaja suu kiinni, eli kommentteja, ole hyvä. Meillä on pari kalvoa vaan, mitä on kuva esillä. Se, että kävi tuossa tuolta pohtia, että tässä eräässä suomalaisessa kaupungissa äänestettiin raitiomiestä. Ylitti kansallisen uutiskynnyksen. Joo. Se ei näe ratikkaa, niin ja kun ihmisillä on eessä se moniosataan kivastainen selvitys, että miten se raittiluttia toimii, mitä se tuo, ja sitten se on niin kuin toi hallinlaatikko on niin poljettu sinne matolaan piinoon, ja sitä on ollenkaan katsottu, niin olihan nyt aika hirveä. Olen ehdolla kevään vaaleissa. Käsittääkseni joku kansanedustajakin esitti kommentteja, jotka ei ollut kovin rationaalia. On näitäkin vuodessa. Voin olla niin samaa mieltä, että toisen pitäisi mennä kuin oikein. Toivottavasti jos. Hyvä.